Tässä on Suomen tasavallan presidentti Sauli Niinistö, joka vieraili tiistaina Itä-Euroopassa Ukrainassa. Tämä oli ensimmäinen kerta, kun Niinistö matkusti Ukrainaan Venäjän hyökkäyssodan alkamisen jälkeen. Hän vieraili pääkaupungissa Kiovassa ja useilla sen lähialueilla. Niinistö tapasi tiistai-iltapäivänä myös Ukrainan presidentin Volodymyr Zelenskyin. Presidentit ovat keskustelleet puhelimitse sodan aikana usean kertaan, mutta nyt he pääsivät kohtaamaan toisensa kasvokkain. Presidentit keskustelivat Suomen tuesta Ukrainalle. Zelensky kiitti Suomea avusta ja varsinkin ukrainalaisten pakolaisten toivottamisesta tervetulleiksi. Presidentit pitivät myös julkisen tiedotustilaisuuden keskusteluistaan. Ukrainalaistoimittaja kysyi Niinistöltä, onko Suomi toimittamassa Leopard 2 taistelupanssarivaunuja Ukrainaan. Kysymys oli ajankohtainen, koska Leopard-panssarivaunuista on puhuttu viime päivinä paljon, sillä Ukraina tarvitsisi niitä muilta mailta. Keskiviikkona Suomen puolustusministeri ilmoittikin, että Suomi aikoo muiden maiden, kuten Espanjan ja Saksan mukana osallistua kyseisten panssarivaunujen toimitukseen jollakin tapaa. Ukrainan presidentin lisäksi Niinistö tapasi useita ukrainalaisia sotilaita. He kertoivat Ukrainan tämänhetkisestä tilanteesta Suomen presidentille.